Nyt liikutaan vaarallisilla vesillä, mutta tässä kerron, että miten me tehdään karjalanpiirakoita. Tai ei siis karjalanpiirakoita, vaan niitä jotakin pikkuserkkuja. Eli mä leivon eka tommosen ison levyn ja mahdollisimman ohueksi. Sitten otan muotilla pyöreitä rinkuloita. Ja tuo on kyllä todella näppärää. Suosittelen, mutta älkää kertoko kellekään, että teette tällainen karjalanpiirakoita. Ja kun se homma on tehty, otetaan ylimääräinen taikina pois. Jäi muuta kuin puuro pussiin ja sitten pursottamaan. Ja minä käytän kananmunaa tuossa seassa, niin se pysyy paremmin tuolla piirakan sisällä. Sitten vähän tasoitellaan ja sitten rypytetään. Onneksi tuossa ei hirveän hyvin näy, että miten mä rypytän, niin ei tule niin paljon kivitystä. Mutta joo, jos vähäkään mietityttää karjalanpiirakoiden tekoa, niin tehkää näitä pikkuserkkuja ja käyttäkää näitä helpottavia tekijöitä. Ihan äärettömän nopea verrattuna siihen aitoon ja oikeaan ja oikein hyvän makuisia. Lopuksi käytetään sitten tuommoisessa vesivoiseoksessa tai sitten voi käyttää maitovesiseoksessa. Ja tuli hyviä, voi että. Laitoin vielä loppulämpöön juuston paistumaan, mutta pikkusen oli turha viiliä uunio, niin tuli pikkusen kuivaa.